Numerolla 4 Jukka Ristimäki. Ristimäen ensimmäinen lyönti on loistava ja se on läpi! Kakkospuolelta menee läpi, katos monta juoksua, ainakin yksi tulee, Vehkaperä menee kotiin. Siika, ai, siinä se on. Jukka kiertää kunnariin, tilanne on 3-0. Aivan mahtava aloitus tähän jaksoon. Loistava juttu. Ja kotikaan ei tule paloa, tilanne on 3-0. Hieno puhkaisu tuosta kakkospesän jatkolta. Eikä aivan päässyt kopparin syöksyllä kiinni. Aivan mahtava lyönti. Tiukka on paikka. Ristimäen ensimmäinen lyönti lähdössä. Heittelee. Ja katsotaan, jos nyt lähtisi syöttö siitä. Ei lähde vieläkin heittoon. Siihen keskikentälle, etumiehelle. Kovin kaukana on kenttä kyllä tällä hetkellä. Katsotaan nyt, mitä ratkaisua tehdään. Risti lyö kovan moukarin, ai se on lähellä sieltä kolmas puolta. Loistava pelastus siitä IPV-mieheltä. Kyllä siinä olisi ollut ainakin juoksun paikka. Loistava semmonen terävä pomppu tuonne kolmas puolelle, mutta ei vielä juoksua. Ristimäki haetaan, katsotaan mitä Risti tekee. Ristin toinen lyönti on hyvä, se on lainuu sinne koppariin, se menee yli! Nyt on lähellä siitä 2 juoksua, katsotaan mihin pallo menee. Mika kiertää ja se on siinä, Kankaanpää voittaa aivan varmasti. Mika kiertää ja Risti kiertää vielä ilmeisesti kunnari siihen päälle. Aivan loistava lyönti, Risti on kyllä tämän pelin sielu. Supervuoro päättyy 1-4. Aivan loistava, hyvä Risti. Hyvä kamaa, tärkeät 2 pistettä. Tärkeät 2 pistettä Imatrasta tänään. Jaksoin 3-2, 3-11 ja 1-4. Aivan loistava juttu. Voidaan